Ei ole helppoa olla ensimmäinen. Rikkoa rajoja ja lasikattoja tässä miesten maailmassa. Se on vaatinut uskallusta, intohimoa ja periksi antamattomuutta. Me ei jääty pyytelemään anteeksi, kun pojat pelasivat. Eikä meillä ollut vielä omaa joukkuetta. Kun meille sanottiin, ettei tää tyttöjen juttu. Omistauduimme pelille aikana, jolloin ammattilaisuudesta ei voinut vielä edes unelmoida. Teimme sen, koska rakastamme tätä peliä. Teimme sen, koska jalkapallo ja urheilu on myös meidän juttu. Monet asiat ovat edistyneet, mutta elämme vieläkin yhteiskunnassa, jossa ongelmia lakaistaan maton alle ja vääryyksistä vaietaan. Me Helmarit haluamme johtaa muutosta kohti yhdenvertaista ja avoimempaa urheilumaailmaa, jonne jokainen on tervetullut juuri sellaisena kuin on. Haluamme näyttää suuntaa seuraaville sukupolville, avata ovia uusille unelmille ja innostaa yhä enemmän lapsia, nuoria ja aikuisia jalkapallon ja urheilun pariin. Kun kohtaamme vääryyttä, emme hyväksy hiljaa, vaan puolustamme heikompaa. Sanoilla ja teoilla muutamme maailmaa askel kerrallaan. Toinen toisiamme rohkaisten. Helmarit on aina ollut ensimmäisten joukkue. Ja on niin myös jatkossa. Jalkapallo on meidän kaikkien juttu. Ja me ollaan Helmarit. Ensimmäisten joukkue. Koko Suomen joukkue. Me ei anneta periksi missään vaiheessa ja tehdä ihmiset kotisuomessa ylpeäksi meistä.